Poikkasimme tänne Hakevuoren Askola Vahjärven terminaaliin, missä järjestetään 18. maaliskuuta Energiapäivä 2022 tapahtuma. Esittelyssä ja työnäytöksissä on metsäenergia-alan kalustoa hakkureista kuorma-autoihin ja metsäkoneisiin. Hakkureita ja murskaimia esiintyy näytöksessä 15 kappaletta, mikä saattaa olla jopa maailman ennätys. Noita näytöksiä on siis useampia. Parkkitilaa löytyy ja tarjoilu pelaa mukavassa ja maksuttomassa ulkoilmatapahtumassa, johon kaikki alasta kiinnostuneet ovat lämpimästi tervetulleita. Minäkin olen paikalla tapahtumaa juontamassa, joten nähdään täällä!